ennakkoäänestykseen on nyt muutama viikko aikaa. Puolueet ja media käyvät kovaa kilpailua siitä, mistä aiheista vaalikampanjan aikana pitäisi puhua ja mistä asioista näissä vaaleissa pitäisi äänestää. On ennustettu ilmastovaaleja, koulutusvaaleja, maahanmuuttovaaleja, sotevaaleja ja vanhusvaaleja. Lisäksi kokoomus ja demarit haluavat tehdä näistä vaaleista kansanäänestyksen siitä, kuka on pääministeri. Eduskuntavaaleista ei voi kuitenkaan tehdä yhden asian vaaleja. Nyt valitaan eduskunta, joka tekee teidän puolestanne päätöksiä kaikissa eteen tulevissa asioissa tulevien 4 vuoden aikana. Osa tulevan kauden suurista kysymyksistä voidaan toki nähdä jo ennalta. Niitä ovat esimerkiksi ilmastopolitiikka, maahanmuuton hallinta, sosiaaliturvan uudistaminen ja niin edelleen. Yllätyksiäkin kuitenkin varmasti tapahtuu, aivan niin kuin tapahtui tälläkin vaalikaudella, ja eduskunnan ja hallituksen pitää pystyä reagoimaan niihinkin. Siksi äänestäjän kannattaa yksittäisten teemojen tai yksityiskohtien sijaan pitää katse niin sanotussa suuressa kuvassa. Eli siinä, millaisia ovat eri puolueiden ja poliitikkojen arvopohjat ja peruslähtökohdat. Perussuomalaisten arvopohja ovat Suomi ja suomalaiset. Me olemme kansallismielinen puolue. Meidän mielestämme Suomi-nimisen valtion ensisijainen tehtävä on edistää ja puolustaa suomalaisten hyvinvointia ja turvallisuutta. Meille tärkeää on myös yhteiskunnan kokonaisetu. On pyrittävä tekemään sellaisia ratkaisuja, jotka ovat mahdollisimman hyviä sekä duunarille että yrittäjälle, sekä kaupunkilaisille että maalaisille, sekä työssäkäyville että eläkeläisille. Talous on kaiken A ja O, koska jos kassassa ei ole rahaa, ei pystytä myöskään järjestämään palveluja. Hallitus on kovasti kerskaillut saavutuksillaan, mutta todellisuudessa tilanne ei ole kovinkaan hyvä. Työllisyysaste on Suomessa paljon matalampi kuin muissa Pohjoismaissa. Euroopassa on ollut vahva talouskasvu vuosien ajan, ja se on tietysti heijastunut myös viennistä elävään Suomeen. Mutta Suomi ottaa silti uutta velkaa 1,5 miljardia euroa vuodessa, ja voidaan kauhulla odottaa, mitä tapahtuu sitten, kun kasvu hyytyy Suomen tärkeimmillä markkinoilla, eli euroalueella. Yhteiskunnan perustoimintoja ei voida jatkuvasti rahoittaa velanotolla. Ainoa tapa saada julkinen talous tasapainoon on luoda uutta tuottavaa työtä. Ja tästä päästäänkin yhteen näiden vaalien keskeiseen teemaan, eli ilmastopolitiikkaan. Perussuomalaiset irtaantuivat syksyllä kaikkien muiden puolueiden yhteisestä ilmastolinjauksesta. Tämän linjauksen käytännön seuraus on se, että teollisuuden ja kuljetusalan kustannukset nousevat ja kilpailukyky rapautuu. Perussuomalaisten linja ei ole se, että Suomen ei tarvitsisi ilmastoasioissa tehdä mitään. Me haluamme kuitenkin tuoda tähän keskusteluun suhteellisuuden tajua ja kohtuullisuutta. Jos lukee lehtiä tai kuuntelee useampia poliitikkoja, saa helposti sellaisen mielikuvan, kuin Suomi olisi jokin pahantekijä ja suurin syyllinen jäätiköiden sulamiseen ja ilmaston lämpenemiseen. Tämä on täysin naurettavaa. Suomalaisia on alle promille maailman väestöstä. Meidän osuutemme maailman hiilidioksidipäästöistä on promillen luokkaa. Lisäksi Suomi on jo osallistunut näihin talkoisiin oma-aloitteisesti kenenkään pakottamatta. Viimeisten 30 vuoden aikana Suomi on leikannut omia hiilidioksidipäästöjään 2 kertaa enemmän kuin EU-maat keskimäärin. Meillä on tutkitusti maailman puhtain ulkoilma, vaikka meillä on erityishaasteina pitkät etäisyydet, syrjäinen sijainti, kylmä ilmasto ja erittäin energiaintensiivinen vientiteollisuus.
Suomi tuottaa energiastaan alle 10% kivihiilellä, kun Saksassa tai jopa tuulivoimamaa Tanskassa lukema on 40% ja Puolassa 80%. Silti juuri Suomen pitäisi tehdä enemmän ja nopeammin kuin kenenkään muun. Ilmastopolitiikassa on mietittävä kokonaisuutta, koska meillä on vain yksi ilmakehä. Suomalainen tehtaanpiippu on ilmastoteko, koska vaihtoehtona on, että se sama piippu nousee Kiinaan, joka vähät välittää ilmastotavoitteista. Ja sen jälkeen Kiinassa valmistettu tuote kuskataan saastuttavalla laivalla Suomeen. Suuruuden hullut päästötavoitteet koskettavat myös suoraan tavallista kansalaista, kun lämmitys-, sähkö- ja polttoainekustannukset nousevat. Vaalien alla keskustalla ja kokoomuksella näyttää olevan hiukan paniikki päällä, ja tienvarsimainoksissaan ne ovat kovasti yksityisautoilijan puolella. Kannattaa suhtautua näihin vaalipuheisiin terveellä kyynisyydellä. Me perussuomalaiset puhumme paljon maahanmuutosta. Me emme kuitenkaan puhu siitä tyhmyyttämme tai ilkeyttämme, vaan siksi, että kyseessä on miljardiluokan musta aukko julkisessa taloudessa. Ja toisin kuin muut puolueet ja media haluavat teidän uskovan, maahanmuuttoon kipattu raha on pois kaikesta muusta. Esimerkiksi kouluista, vanhusten hoivapalveluista, poliisin palveluista tai tieverkoston ylläpidosta. Otetaan joitakin esimerkkejä. Suomella ei kuulemma ole varaa käyttää noin 200 miljoonaa euroa vuodessa siihen, että vanhusten hoivapalveluissa hoitajamitoitus saataisiin säädölliselle tasolle. Silti Suomella on varaa käyttää tänäkin vuonna se sama 200 miljoonaa euroa maahanmuuttajien täysin hyödyttömään ja tehottomaan kotouttamiseen. Suomessa on vähemmän poliiseja asukasta kohden kuin yhdessäkään toisessa EU-maassa, vaikka Suomi on pinta-alaltaan 6. suurin EU-maa. Tästä seuraa, että maaseudulla poliisia ei saada ajoissa paikalle. Kaikkialla maassa niin sanotut vähäiset rikokset, kuten omaisuusrikokset, jätetään tutkimatta ja selvittämättä. Ei ole kuulemma varaa käyttää 100 miljoonaa euroa vuodessa siihen, että poliisien määrä nostettaisiin edes sille tasolle, missä se oli vielä 10 vuotta sitten. Silti Suomella on varaa tänäkin vuonna käyttää 150 miljoonaa euroa turvapaikanhakijoiden vastaanottotoimintaan, vaikka maahanmuuttokriisi on kuulemma ohitse ja nyt eletään normaalia aikoja. On tämä tietysti vähän verrattuna siihen, että 3 vuotta sitten Suomi käytti vuoden aikana miljardi euroa vastaanottokustannuksiin. Suomella on myös varaa käyttää 350 miljoonaa euroa vuodessa maahanmuuttajille maksettaviin työttömyyskorvauksiin ja niin edelleen. Kukaan ei edes kysy, mistä nämä rahat tulevat tai onko meillä tähän varaa. Me haluamme vastakkainasettelua, koska asiat ovat vastakkain. Politiikka on valintojen tekemistä. Poliitikot päättävät, mikä on tärkeää ja mihin rahaa käytetään. Turvapaikanhakijoiden tekemät lapsiraiskaukset ja ahdistelut, esimerkiksi täällä Oulussa, muistuttavat siitä, että huonolla maahanmuutolla on myös inhimillinen hinta, ja sen hinnan maksaa tavallinen kansalainen. Mitään uutta näissä tapauksissa ei sinänsä ole. Joulu- ja tammikuussa niitä vain sattui tulemaan julkisuuteen kerralla niin paljon, että normaali pivittämiskäytäntö ei onnistunut. Täsmälleen sama ilmiö on toistunut kaikissa niissä Länsi-Euroopan maissa, joihin on tullut suuressa määrin maahanmuuttoa takapajuisista islamilaisista maista. Mikään kotouttaminen, hyysääminen tai maahantulijoiden seksuaalivalistus ei näitä ongelmia ratkaise tai ehkäise. Tämä kannattaa ymmärtää ja hyväksyä.
Ainoa tapa ehkäistä haittamaahanmuuton ongelmia on ehkäistä haittamaahanmuuttoa. Tähän on olemassa realistiset, toimivat keinot. Ne löytyvät perussuomalaisten maahanmuutto-ohjelmasta. Maahanmuutto ei ole luonnonvoima, se on asia, johon vaikutetaan poliittisilla päätöksillä. Nyt kun vaalit lähestyvät, puheet kovenevat myös muissa puolueissa, varsinkin kokoomuksessa ja keskustassa. Jos kuunnellaan vaalipaneeleja ja katsellaan vaalikoneita, huomataan, että nämä puolueet esittävät nyt sellaisia ratkaisuja, jotka ensinnäkin on kopioitu perussuomalaisten maahanmuutto-ohjelmasta. Vielä vuosi sitten samat puolueet pitivät tällaisia ratkaisuja ihmisoikeuksien ja kansainvälisten sopimusten vastaisina. Ne luottavat siihen, että äänestäjän muisti on lyhyt ja ymmärryskyky heikko. Muistutan, että syksyllä 2015 pääministeri Sipilä esitti avoimen kutsun lupaamalla talonsa Kempeleestä turvapaikanhakijoiden majoittamiseen. Sipilä on viime aikoina kovasti selitellyt näitä sanomisiaan, mutta tosiasia on, että tämä kutsu levisi reaaliajassa pitkin arabiankielistä mediaa ja seuraukset tunnetaan. 30 000 turvapaikkaturistia marssi esteettä rajan yli Ruotsista. Sen sijaan, että heidät olisi pysäytetty rajalle, kuten olisi pitänyt tehdä ja kuten olisi voitu tehdä, heille levitettiin punainen matto ja varusmiehet pantiin kantamaan heidän matkalaukkujaan. Silloinen sisäministeri Petteri Orpo oli syksyllä 2015 sitä mieltä, että ensinnäkään ketään ei voi estää tulemasta Suomeen, että ketään ei voi palauttaa Irakiin ja Afganistaniin ja että tulijoiden motiivien kyseenalaistaminen on rasismia. Vaalien alla on tosiaan toinen ääni kellossa, mutta kunhan vaaleista päästään, voitte olla kohtuullisen varmoja, että sama meno jatkuu. Vasemmistopuolueista ei tässä yhteydessä kannata puhua, koska ne sentään vaativat rajojen avaamista enemmän tai vähemmän avoimesti ja rehellisesti. Sanon tähän loppuun vielä muutaman sanan niin sanotusta työvoimapulasta, josta elinkeinoelämä ja sen poliittiset jatkeet mielellään puhuvat. Useimmat puolueet vaativat ulkomaisen työvoiman saatavuusharkinnan lopettamista, koska Suomesta ei kuulemma löydy tekijöitä. Usein puhutaan huippuosaajien houkuttelemisesta, mutta tosiasia on, että osaajat pääsevät jo nyt vapaasti Suomeen, kaikkialta maailmasta. Lisäksi Suomi on osa 500 miljoonan ihmisen sisämarkkina-aluetta, josta kuka tahansa voi muuttaa Suomeen mihin tahansa töihin ilman minkäänlaisia lupaharkintoja tai menettelyjä. Silloin kun puhutaan työvoiman saatavuusharkinnasta, puhutaan kouluttamattomasta tai erittäin heikosti koulutetusta työvoimasta EU-alueen ulkopuolelta. Tällaista työvoimaa halutaan Suomeen pitämään palkat alhaalla suorittavan työn sektorilla. Esimerkiksi ulkoministerimme vaati tässä hiljattain hoivatyöntekijöiden tuomista Filippiineiltä. He kuulemma tekevät työtään korkealla moraalilla, toisin kuin ilmeisesti suomalaiset. Samaan aikaan meillä on Suomessa tuhansia alalle koulutettuja ihmisiä, jotka ovat menneet muihin töihin, koska työ on liian pienestä hoitajamitoituksesta johtuen hyvin kuormittavaa ja heikosti palkattua. Pulaa ei siis ole työvoimasta, vaan halvasta työvoimasta. Töihin löytyy varmasti tekijöitä, kun työstä maksetaan palkka, jolla tulee toimeen ja joka pystyy kilpailemaan sosiaaliturvan kanssa. Asiallinen palkkataso voidaan julkisella sektorilla turvata vain, jos rahan kippaaminen maahanmuuton kaltaisiin kohteisiin lopetetaan. Yksityisellä sektorilla taas oleellista on puuttua kustannusten nousuun esimerkiksi järkevällä ja maltillisella ilmastopolitiikalla. Jos kustannukset nousevat, palkkaus on se, mikä joustaa. Muutama viikko on vielä aikaa miettiä,
Kannattaa kuunnella, mitä poliitikot ja puolueet vaalikkojuilla lupailevat, mutta kannattaa myös katsoa, mitä ne ovat tehneet tähän asti. Koska vaalien jälkeen ne hyvin suurella todennäköisyydellä tekevät sitä tismalleen samaa. Kiitän ajastanne ja huomiostanne. Huomautan, että täällä on minun lisäkseni myös oman vaalipiirinne nykyisiä ja tulevia perussuomalaisia kansanedustajia. Käykää haastattelemassa. Kiitoksia.